No niin, nyt ollaan tällä tekemässä uistinta. Tällä on tuolla tämmöisellä monitoimityökalulla ja tehnyt painoille tuohon reijän ja taakse sitten raminakuulille tuohon. Niin sen pistää vielä se kuitenkin se lanka laitetaan tonne. Ja sitten lakataan ja katsotaan minkälaiseksi maalat. Olisi tarkoitus tehdä semmonen lapinkultamaalaus. Katsotaan mitä sitten tulee. Niin katsotaan myöhemmin. Vitsi mä en muista tätä, mutta kuitenkin tää perun rautalanka. Ja katsotaan liimataan se paikalla. No niin, ja se on sitten siinä se rautalangatkin laitettu sinne ja raminakulta paino. Niin jos sitten sen jälkeen pitäisi se pitäisi vaan lakata. Menisin käyttää tähän kabinin hileen lakkaa, kun se toimii tosi hyvin pohjalakkana. Joo, lakataanpa se filistä. No niin, nyt tämän vaapun käytin tuossa lakassa. Ja sen jälkeen pistin glitteriä, kultaista glitteriä vaan päälle. Mistä tuli tämmönen, niin se on se kultainen alapinta. Ja sitten nyt kun tää on kuivunut, niin pistetään tähän kohtaan. Tuohon selkään pistetään punaista. Ja sen jälkeen vielä sinistä. Sitten se on valmis. Joo, mäpäs maalaan sen punaisen selän nyt. No niin, semmonen siitä tuli. Sitten pistetään vielä sitä sinistä tuohon selkään. Ihan yllälle. Se on periaatteessa maalauksesta valmis. Tarvitaan ennen sen vaan silmät ja sitten on lakka ja uintilevy. Niin se on sitten valmis. Joo, katsotaan minkälainen sitä tulee. Maalaan sen sinisen selän nyt. Tämmöisellä. Joo, kohta näkyy. Joo, no semmonen siitä tuli sitten. Se pitää odottaa, että kuivuu kokonaan, sitten lakataan vaan. Ja piirretään silmät. Joo. No niin, ja sitten olisi tarkoitus maalata silmät tällekin. No niin. Kuva ääräämä. Siitä niin ensimmäistä. Toinen. No niin. Ja sitten annetaan vaan kuivua ja piirrettäisiin se pupilli siihen. Joo. No niin, ja sitten ei kun vaan lakkaa se. Sinne sukelsi. Joo. Välttämättä tulee ihan kello. Viehen näköinen. No tähänkin tarvitsee useamman lakkapinamista. Uvan sen jälkeen kun tää on valmis. No tääkin alkaa olla valmis. Mä erotan vaan tuosta lakaat tuosta puukolle sitten tuosta myöskin. Laitetaan vaan koukut sinne. Sitten se on valmis. Joo. Muistahan tykätä videosta. Kiitos kun katsoit sen video. Ja muistahan tilata kanavakin. Joo. Nähdään ensi videossa.